Joo, se on pienen päivityksen paikka nyt. On mennyt pari vuotta aika hiljaiseloa YouTubessa ja ei ole tullut omia videoita laitettua liiemmin. Ja siinä on tietysti takana ollut monta eri asioita, kun on tullut muutettua tuolta Kainuun perukolta tänne Pohjois-Savoon niin erinäköisten elämäntilanteen muutosten takia, ja siinä on sitten ollut kaiken näköistä hommaa, mitä on tehty vähän, ja kerkesi olla profiille viekellut sillä vuoden metalliseppänä, ja sitten kun tämä koronajuttu tuli, niin sitten loppu hommat siellä, ja sitten on nyt ollut kesään tuolla Turvesuolla rattoria ajamassa ja tosi sanottuna huoltoukkona, ja on tehnyt remonttia sitten noihin turvesuovehkeisiin ja kaivinkonneisiin ja pyöräkonneisiin ja rattoreihin tietenkin, ja se oli 2019 kevää, kun tänne muutettiin tähän Sukevalle. Paljonhan sitä tietysti lähti tuolta Puolangalta sen jälkeen, kun velipoika osti multa sen tilaan, niin kuitenkin jotain jäi itsellekin. Ja kaikki moni on kysellyt, että mitä, tai onko minä myynyt kaikki, että no ei nyt kuitenkaan. Ne osakeyhtiöhommat, mitä oli, no sisut on myyty ja kaivinkoneet ja muut, ne serkkupoika jatkaa siellä sitä toimintaa edelleen, että osittain niin sillä kalustolla, mikä mulla oli ja touhua, ja jollain tavalla välillä minä olen ollut siinä mukana siinä hommassa edelleen, että olen vähän käynyt auttelemassa serkkupoikkaa ja touhunut. Ja sitten kuitenkin, että kun lopetti yhden yritystoiminnan, niin kai sitä vähän jonkun aikaa on tullut oltua työmaailmassa, niin sitten taas perustin pienen yrityksen tuossa, ja sen voimin sitten kaikkea pikkuhommaa väkertelen tässä, tai edelleen kuitenkin on palkkatöissä, että tämä on tämmöinen vähän mielenkiintoinen välitila tässä, mutta no, kyllähän tämmöinen elämä passoi vaan tietysti mulle, että ei kai siinä. Puolangalta kuljetteli, Jyrsin kone on edelleen ja Sorvi on, ja sitten on vähän laitellut tätä autotallia paremmaksi, ja Avantti on edelleen. Se on täällä, sopii täällä lämpöisessä olemaan, ja tuo sen Kempin kone, mikä tuolla on, tuo uudempi, niin velipoika osti sen multa. Se halusi Paasikoskelle sen koneen, niin että no mikäpä jottei, sillähän se hyvästi kelepovaa. Ja sitten tämmöisen yhdistelmän Härvilän kävi sitten hakemassa tuossa hiljattain. Siinä on tikkiyksikkö, toki DC vain, mutta kyllä sillä rosterilla pääsee niin tuhuuttamaan nippuja. Vaan se monessa muussa hikkätevä profiilella ollessa tuli hitsattua tikillä paljon sekä rosterille että alumiinne. Ja sillä tuli tutuksi noja. Monta muuta metallihommaa, niin CNC-leikkaushommat ja kädipiirtäismiset ja sun muu. Ja edelleen on sitten kuitenkin rattoreitahan mulla on. Se Winneri on edelleen mulla. Se on täällä Sukevalla mulla. Ja se 1180 Viatti on edelleen. Se on velipojalla tuolla Puolangalla. Ja sitten epämääräinen määrä muuta maatalouskalustaa, mitä sinne jääkään.
Toki onhan sillä meidän omia maita, siellä ei nyt kaikki velipojalle mennyt kuitenkaan. Ja siellä on se konekenttä, mikä silloin aikoinaan tuli tehty, niin siellä on sitä tavaraa säilössä enempi tai vähempi vielä. Että. Mutta semmoinen tilanne tässä nyt on viimeisen parin vuoden aikana ollut päällä ja on tuossa ollut paljon mielessä ja ovat kyselleet, että milloin laitan videoa. No, ajattelin, että nyt laitan ainakin tämmöisen videoon, että sukevalla ollaan ja sukevalla vaikutetaan enemmän pitää vähempi monessa eri asiassa. Ja tässä nyt toistaiseksi, että jos on Pohjois-Savossa liikkumisia, niin tässä sitä ollaan ja saa tulla moikkaamaan. Ja voisi tässä tietysti laittaa noita rakenteluvideoita, kun vaan jaksasin aina pistää kaikkea videolle, mitä sitä touhuta, että tuossa olisi tarpeet avantin niin lumiaaron tekoa ja siinä olisi velipoja rattorin tuolla takana olisi uutta suoraa putkea pitäisi rakennella ja sillä on pienempi vinneri kuin mikä mulla on. Siihen pitäisi saada vähän mukavammat sävelet, niin eiköhän ne tuosta järjesty, kun tuommoinen 4 tuuman rööri laitetaan siihen. Ja mulla niinku edelleen on se musta kinkäppi, mikä mulla oli aikoinaan. Tuossahan se tököttää, toki siitä nyt on vaihelaatikko mäsänä, että sillä ei paljon nyt ajella, mutta sillä tuolla ottaa tuossa nyt D22 vaihelaatikko, että kyllä se pitää tuo ruveta punomaan tuohon alle vielä tälle talvelle ja siinähän se vinneri on ja tuolla on sitten vähän muuta kalustoa, toki ei kaikki ole minun, että siinä on yksi kärkiaara ollut mulla remontissa, niin se on tuolla odottamassa, että se tulisi asiakas nappaamaan sen poikkeen. Ja sitten on tuommoinen uudempi D22 kinkerpi on sitten nyt ollut ajussa mulla. Tämä ostin sille pikkuyhtiölle niin autoksi, että saattaa huoltohommia sun muuta tehdä. Ja mitä keksii, että tuossa on vielä rakentelua, pitää työvaloja laittaa ja kaiken näköistä, että eiköpähän se siitä valmistu. Ja tuohon mustaankin käppihän minä kerkesin, siinä on siihen on rakennettu yhtä sun toista ja puuttuu hyvin vielä, että siinä on nyt viime talvena tehty lavapakoputki ja äitinpäivänä on laitettu turbo tähän ja sitten tuolla siinä on nyt tuossa takana niin on tuppisovitteet ja sitten kun minä paljon huoltohommia on tuolla turvesuolla tehnyt ja paljon yksinään touhunut niiden kanssa, niin joutuu nostelemaan öljytynnyreitä ja kaikkia jyrsimeen osia ja mekaanisiin vaunuihin, niin aika korkealla on ne paikat, niin sitten mä rakentelin tuommoisen nosturijutun siihen, niin vähän niinku huoltonosturiksi, vähän niinku tuommoinen moottori nostin, mutta niin pyörivä ja tuossa tuppisovittelu tuossa takana. Ja sitten on meillä tällä vähän kotieläimiä, tuolla on meillä muutama kanaa tuottamassa, ettei nyt toki tarvitse ostaa kananmunia kaupasta, että kyllähän sitä kun maanviljelijä on ollut ja eiköhän sitä aina pikkusen maanviljelijä ole, että ei kai siitä pääse varmaan ikinä eroon, että ainakin kannatusjoukkossa jos ei muuta. Mutta tämmönen näin ja pitää tuossa kovasti yrittää, että jos saisi tehtyä videon niistä kesähommista, että siellä on
Winnerillä kivenmurskuta taas tehty tuolla Puolangalla, ja siellä minä 3 viikkoa kerkesin tuon kanssa touhuta. Ja sitten on turvesuolta osin jotain videota tuolla ja kuvien osin paljon tietysti, jos sinne yrittäisi sotkea väliin. Mutta ei kai siinä, niin laittakaa kommenttia tulemaan mitä tuumaatta, ja jos haluatte vielä tietää jotain, niin vastailee sitten minkä kerkeen niin, ja jos oikein paljon tullut kysymyksiä, niin tehdään taas video sitten, että näihin tunnelmiin, näihin fiiliksiin, niin palataan asiaan ja yritetään saada videoja taas aikaiseksi. No näin.